Hanna, siellä oli ne kanat. Kuka on mummo? Kuka on mummo? Minä haluan olla mummo. Sulla pitää äitiä kädestä kiinni, jos menet tuohon solmin viereen istuun. Äiti ottaa kädet kiinni. Aina tänne päin. Noin. Nyt ollaan niinku osallisissa. Pienet kanaset ne hyppeli.
tillin tallin tömpsis. Freija saa laulupussin kurkista, tillin tallin tömpsis. Mikä laulu? Mikä tämä on? Tämä. Sitten saa nostaa seisomaan. Sitten täältä. Kuka saa laulupussin kurkista, tillin tallin tömpsis. Vilho saa laulupussin kurkista, tillin tallin tömpsis. Joo, koiratakala on. Sitten joo. Onnessa ui, pikkuinen kalareti huolestui. Uika ja sosatte, ja ne uivat sen uskotte. Hop, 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 hui. Hop, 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 hui. Hop, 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 hui. Uivat sen uskotte. Sitten otetaan näin suuret kalat. Näin. Näin ihan. Joo. Laulupussin kurkista, tillin tallin tömpsis. Noessa, laulupussin kurkista, tillin tallin tömpsis. Sammakko mummo köllöttää lattialla, köpöttelee siinä. Sammakko päähineen. Saat päineet. Siinä on se sammakko päähineen. Mä onneksi mä löydän sen nimen. Se voi tulla. Joo, joo.